Se on muuten sellainen juttu, että maailmassa on tavaraa ihan liikaa tänä päivänä. Ja sitä tehdään koko ajan lisää. No tämän kaikki kyllä tiedostaa, mutta samaan aikaan sitten sekä yrityksillä että kuluttajilla kotona mietitään, mihin nämä kaikki tavarat laitetaan. Sitten kun tulee tilanteita, yritys muuttaa, asunto vaihtuu pienempään tai semmoiseen, missä ei ole säilytystiloja tai muutetaan palvelutaloon, niin mietitään, että mitä nämä ylimääräiset tavarat tehdään. Tämä niin kuin putkahtaa joka päivä meille tässä esille ja asiakkaat kysyy meille tätä. No tämähän on selkeä ratkaisu. Kiertotalous on päivän sana, niin kuin tiedetään, ja tavoitteena on se tietysti, että no ensinnäkin pitäisi olla tavoitteena, että tavaraa ostetaan ja kulutetaan entistä vähemmän. Mutta kun sitä on ja sitä on kertynyt vuosien varrella, niin ensisijainen lähtökohta on, että sanotaan vaikka yrityksessä on kalusteita. Mitäs tälle ylimääräiset tehdään, kun muutetaan pienempään tilaan ja siellä uudet hybridityösäännöt olemassa, kaikille ei ole omaa työpistettä. No ensinnäkin lähtökohta on, että haetaan sille tavaralle rahaa sille yritykselle. Meillä on hyvät kanavat, missä selvitetään, että mikä on semmoista käyttökelpoista tavaraa, mikä kiertää ja menee kaupaksi. Se on ykköslähtökohta. Seuraavana mietitään, että jos ei siitä saa rahaa, niin ottaisiko joku ilmaisin käyttöön sen. Ja meillä on kanavat siihenkin. Ja vasta kolmantena sitten, että jos ei kukaan ota ilmaisinkaan käyttöön, niin sitten pilkotaan puut ja metallit ja muovit. Muovit erikseen ja kierrätetään asianmukaisesti. Ja siitä asiakas saa sitten tarvittaessa raportin, paljon tuli metallia ja paljon puuta. Ja tämä sama toimii sekä yrityksille että kuluttajille. Ja monet miettii, niin kuin kuluttajatkin sitä, että no joo, tässä on vanhoja astioita ja vanhoja kaappeja, semmoisia, mitä ei nyt varmaan kukaan käytä, tai Ikeasta ostettu joku lipasto ja muuta. Niin yllättävää kyllä tänä päivänä lähes kaikki menee käyttöön. Ja lähes kaikista saa myös euroja. Että ihmiset on valmiit maksamaan käyttökelpoisesta tavarasta. Ei niistä välillä paljon makseta, mutta maksetaan kuitenkin jotain. No esimerkiksi tapasin tuossa muutama viikko sitten yhden henkilön. En tuntenut aikaisemmin henkilöä ja keskusteltiin tästä kiertotalousnäkökulmasta. Ja hän sanoi mulle, että tuossa puolisen vuotta sitten he muutti asuntoa ja muutti isommasta pienempään. Hän ei tilannut Niemeltä sitä muuttoa, mutta oli jostain muualta tilannut ja oli kysynyt sitten, että olisiko teille jotain käyttöä näille tavaroille. Siinä oli tuommoinen pieni kuorma-autollinen, jäi tavaraa yli. No siellä oli vastattu, että ei ole mitään järjestelmää tähän heillä. He vie sitten niin kuin tuonne kierrätysasemalle ne pilkottavaksi. Ja häntä harmitti tosi paljon, että kun hän sanoi, että siinä on tosi käyttökelpoista hyvää tavaraa, hänellä ei ole aikaa rupea myymään sitä torissa eikä missään muuallakaan. Mutta ei löytynyt mitään ratkaisuja ja niin ne meni ne tavarat sitten kaikki meni pilkottavaksi. No nyt sitten keskusteltiin aiheesta ja sanoi, että hän ensi kerralla kyllä tietää, että hän selvittää tämän nyt sitten paljon tarkemmin tämän asian.